Eli moikka vaan kaikille, meitsi on Robbe ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään mä oon Kassun kanssa menossa Silja Linelle, eli risteilyalukselle kohti Tukholmaa. Moi. Tulee olemaan tosi hauska reissu, eikö? Joo. Kasper on siis mun 5-vuotias siskon poika. Me ollaan tehty Kassun kanssa aikaisemminkin kaikenlaisia videoita. Muista jättää tykkäys videoon, jos pidät. Ja tässä on siis se meidän laiva. Se on Silja Linen Silja Symphony. Eikö se ole ihan valtava laiva? Nyt meidän pitää varmaan Kassu ensimmäisenä mennä etsiä meidän hytti. Meillä on Deluxe-hytti. Tiedätkö mikä se on? En tiedä. Se on semmonen hytti, missä on mikä ilme? Se on semmonen hytti, missä on ikkuna. Siitä ikkunasta näkee merelle. Ai niin, tähän väliin. Jos te haluatte jatkossa lisää videoita Kassun kanssa, niin muistakaa ihmeessä laittaa kanavatilaukseen, vai mitä Kassu? Niin. Totta kai. Kanavatilaukseen nyt. No niin Kassu, tässä on meidän hytti. Mennäänkö? Kuvittele, meillä on ihan kahdestaan oma hytti. Eikö se ole siistiä? Joo. Mitä me tehdään ekana hytissä? Me voitais vierätellä mun autoon. Wow, onpa hienoa. Eikö se ole ihan makee? Tää on kyllä siisti tää Deluxe-hytti. Tuu kattoo, tää näkyy maisemia täältä ikkunasta. Ihan siisti näköistä maisemat. Missä on missä? Siellä on vessa. Onks sulla Angry Birds pommilintu? Pommilintu? Ei. Hei, meidän pitää muuten tavata Harri Hyliä. No niin Kassu, nyt tää laiva lähtee. Eikö se oo ihan siisti? Joo. Kato, siellä menee lokkeja. Miksi me käytetään aurinkoaseen sisällä? Tää on hyvä lahjelma, kun mä pystyn tälleen. Niin, sä pystyt pitää sun jalkoja tolleen. Niin. Nyt me tosiaan saavuttiin Kassun kanssa takaisin meidän huoneeseen. Ja tää laiva siis lähti liikkeelle, kuten äsken näitte. Niin, oot sä väsynyt? Oot sä väsynyt? En oo. No niin, sitä minäkin. Niin, vitsi nää maisemat tästä ikkunasta oikeesti. Kato nyt Kassu. Kato Kasper, siinä menee vene. Näet sä? Se, joka näytti siltä, että se menee meitä päin. Niin, se mikä ajoi siellä aiemmin jo. Haluatko säkin kokeilla olla tälleen, laitat jalat? No mä kokeilen. Hei, sä oot ihan oikeassa. Tässä on ihan mahtava makaa tälle. Ja aina kun sä oot tolleen, niin mä voin mennä tästä ali. Niin, sä voit mennä sieltä alta. Mikä tää on? No se on Ronin makkarapötkä. Ai. No niin Kassu, nyt me mennään syömään laivan buffeeseen. Jee! Yeah. Mitä sä oot Kassu valinnut siellä? Mäpiä, joo. Sitten sulla on kananmuna siellä, vähän lohta. Ui vitsi. Mikä se on? Onko se jännä? Maista sitä. Siis täällä on ihan sikana kaikkea, aivan törkeä hyvää. Mä en sano edes kaikkea mahtuu lautaselle. Tää on aivan täynnä. Mulla on täällä vaikka pastaa, mulla on täällä tomaattia, mozzarellaa, kanaa, keksiä, kaikenlaista. Ja tää on vasta mun alkuruoka. Ei vitsi, miten hyvän näköisiä nameja. Hedelmä karkkeja. No niin Kassu, nyt kun ollaan syöty, niin nyt voidaan mennä tax-freeihin. Mikä toi sun ilmeni?
Mitä kaikkea täällä on? Mitä? Karkki aarearkku. Onks tää sellainen kasvi, mitä sä oot ettynyt, sellainen pitkä karkki? Joo. Kato! Ota se. Mä oon paparainen. Näet sä? Sushi-karkkia. Mikä se on? Jättihampurilainen. Oho. Tällainen parakki. Se pystyy vitsailla, et hei, haluatko sä hampurin? Sitten antaa tommosen. Niin, ja sitten me ei kerrotakään, että se on karakki. Ja sitten kun se maistaa sitä, niin se huomaa, että se on karakki. Karkkiötököitä, noi on hyviä, noita Roni on syönyt. Otetaanko semmonen? Joo. Kato näitä kaikki namipusseja sun muuta. Nää on se juttu. Aina kun menee laivalle pitää hommaa näitä, mulla on semmonen perinne ollut. No niin, semmonen oli tax free. No niin, Kassu, mikä oli parasta tax freeissä? Eikö se ollut aivan sairaan valikoima? Joo. No, se oli parasta siellä, että mä sain tällaisen. Oli tommosen valtava tiku. No, mutta sä sanoit sun mielipiteen siitä tax-freeista, niin miten mä sanoit, mitä sun kielen on tapahtunut? Ihan siinä, näittekö te? Niin miten mä sanoit niistä buffetin jaakkareista? Ne oli hyviä. No hyviä. Tiedätkö, Kassu, mitä mennään seuraavaksi? Angry Birds. Angry Birds Summer Center puisto. Siis se, Kassu, on. Mennään. Eli onks tää Angry Birds Summer Center niinku leikkipaikka? Joo. Oho. Täällä laivallahan on siis paljon aktiviteettia eri ikäisille. Muun muassa just tämmönen Angry Birds Summer Center. Oi. Odota mua, Kasper. Wow, täällä on tää laivan kasino. Tää on tää kasino, mutta täällä on vielä semmosia juttuja, mihin me ei voida vielä koskea. Tää on laivan promenaadi ja tää on käytännössä se keskikohta koko laivassa, mistä löytyy kaikki esimerkiksi kaupat sun muut ravintolat. Semmoinen oli ensimmäinen päivä, nyt alkaa toinen päivä ja me mennään Kassun kanssa nyt aamupalalle. Nyt tää laiva alkaa ihan pian saapumaan Tukholmaan. Onko hyvää ruokaa täällä Anne ja sulla? Ai että vitsi mikä sää, ja nyt täällä kannella ei oo yhtään ketään. Eikö se oo loistava sää? Joo. Huhhuh. Kato mitkä maisemat. Täällä tarvii oikeasti mehujäätä. No hei, mehän tarvitaan muuten mehujäät. Käydään hommaamassa meille semmoset slush jäähilen juomat. Tää on ihan sika hyvää. No niin, nyt
sitten tultiin tänne promeneidille, koska suuri osa ihmisistä on vielä Tukholmassa, niin täällä on aika tyhjää. Mitäs siellä kasvaa? Kato, siellä on muumi. Siellä on muumi pehmololle. Oho, kato. Tällainen tyyny, joka pystyy vaihtamaan väriin. Semmonen on aika jännä. Katos vaan. Oho, onko siellä iso hylje? Voi, kun se on söpö. Täällä on keskikokoisia nää pienimpiä. Näköjään. Näitä. Kassu, kato miten paljon täällä on kaikkia siistejä kauppoja. Tää on tämmönen kunnon ostoskatu. Hei, siellä on mun lempi vaatemerkki. Tommy Hilfiger. Nyt me tultiin. Meidän pitää valita nyt taso. Oi vitsi. Rasti lähtee. Oi, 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 oi. Oh, se sai meidät. No, hyvin sä pelasit. Ei ihme, että me ollaan täällä melkein joka vuosi ja tykätään olla täällä, kun täällä on kaiken ikäisille ihan kaikkea tekemistä. Se on kyllä tän sillä lailla paras puoli. Täältä ei tekeminen lopu. Ja kaiken ikäisille sitä löytyy. Vai mitä, Kasper? Niin. No niin, nyt me mennään siis Kassun kanssa spaahan. Ja täällä spaassa on siis kaikenlaista. Täällä on porealtaita, täällä on erilaisia saunoja. Vitsi, tästä tulee varmaan siistiä. No niin, ja nyt tietysti peseydytään ennen altaaseen menoa. Eikö se ole siisti? Sitten täällä on tietysti höyrysauna. Mä itse rakastan höyrysaunaa, ne on ihan mahtavia. Ai että, tuut sä höyrysaunaan? Laitoinko se meille poreen? Joo. Ai että. Vitsi, täällä on paljon porealtaita. Oho. No niin, Kassu, me saatiin tämmöset minihodarit. Ja kokista. Nyt on uinnit uitu ja tämmönen oli spa. Mä ihan suoraan sanoin, että on ihan mahtavaa mennä laivalla huimaan. Siis se on jotenkin semmonen outo kokemus, kun meri näkyy ja samalla pystyy itse olla lämpimässä porealtaassa. Kassu, miten mieltä sä olit tosta spaasta? No, oli hauskaa. Olihan se hauskaa. No nyt tää laiva lähtee. Lähdetään Tukholmasta. No niin, eli seuraavaksi me aletaan kokeilla tämmöstä pakopeliä, mikä on tän laivalla nyt muutaman kuukauden ajan ollut toiminnassa. Ja se on semmonen peli, missä sun pitää tämmösten vihjeiden ja kartan avulla löytää erilaisia asioita täältä. Me lähdetään nyt Kassun kanssa suorittamaan tätä tehtävää, mutta mä en kuvaa sitä oikein juurikaan, koska se paljastaisi muuten tän pelin juone. Seuraavaksi mennään sit Kassun kanssa syömään Happy Lobster ravintolaan. Kato minkä kokoisia hummereita. Oho.
kato näitä kaikkia herkkuja. Ai että. On kyllä ihan sairaan hyvää. Huhhuh. Asterikolla 1-10. Kuinka paljon sä tykkäät ravuista? Niin paljon kuin voi. Eli 10 vai? Niin. Mikä näistä on kassu tähän mennessä on sun lemppari? Mä huomioon. Kato, näitä pystyy säätää. Kato, mä säätän näitä. No niin, nyt on hummerit syöty Happy Lobsterissa. Oli yksi parhaimmista ruuista, mitä on ikinä syönyt. Miten mieltä kassua? No, hyvä. Kyllä, tosi hyvä. Nyt alkaa Harri hylkeen disko. Mennään kattoo. No niin, nyt mä just heräsin ja kohta puolin tää laiva saapuu Helsinkiin satamaan, mut sitä ennen mä käyn vielä aamupalalla Kassun kanssa. Mut hei, vähintään nyt olisi varmaan hyvä hetki sanoa, että kiitos todella paljon kun katsoit tän videon ja mä suosittelen lämpimästi kaikille tätä Silja Linea. Täältä löytyy tekemistä ihan kaikille ja ei mikään ihme, että me tykätään olla täällä joka vuosi. Mitä mieltä sä Kassu oot? Oho. Aivastus. Mitä mieltä sä oot? Se oli kiva, kun me saatiin se iso hummeri. Mut kyllä, tässä on meidän laiva. Nyt me saavuttiin tänne Helsinkiin. Tämmen oli tää meidän risteily. Oli hauskaa. Mut joo, pitemmittä puheitta. Kiitos, katsoitte. Me nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!